Aloitetaan venyttely tänään tällä syvällä kyykkyasennolla. Ja voit sinne kyykkyyn lähteä tulemaan täältä pikkuhiljaa aina laskeutua alemmas ja alemmas. Lähdetään pumppaamaan sieltä. Sisäänhengityksellä voit kohottaa ylös ja uloshengityksellä laskea alas. Anna nuo jalkapohjat pysyy koko ajan siellä alustassa. Ja sitten kun ollaan siellä saavutettu hyvä asento, voidaan jäädä tänne hetkeksi. Voit liikutella täällä. Sitten vähän painaa tuota polvea auki. Hyvä. Sitten tullaan tänne polviltaan. Ota pehmustetta polvien alle. Käytän tämmösiä pieniä tyynyjä täällä. Vähän mukavampi asento ehkä. Hiilet voi olla myös kaverina, jos tarvitset siellä. Aseta isovarpaat päällekkäin tai sinne yhteen. Ehkä sinne ihan varpaat yhteen voisit ottaa. Sitten lähdetään tulemaan tänne eteenpäin. Lantio on ehkä vähän korkealla vielä. Lähde työntämään pakarat kiinni kantapäihin ja matalalla tuu eteenpäin. Liikuttele täällä eteen, taaksepäin ja hengitys on siellä mukana koko ajan. Sitten voidaan mennä kyynärvarsien avulla siellä. Sama vielä liike eteen ja taaksepäin. Sitten jäädään tänne asentoon ja voit avata noita jalkapohjia tonne vähän seinää kohden ja liikutella täällä vielä muutama kerta. Ja voit tuoda kantapäitä takaisin ja avata sinne. Voit laskeutua sinne koko ajan alemmas ja alemmas. Nyt jäädään tämmöiseen asentoon. Voit avata kädet sinne T-asentoon ja kääntää toisen posken alustalle.
Sitten kohotetaan ylöspäin ja nyt pyritään tuomaan sinne pieni notko ehkä selälle. Anna lantio laskeutua alaspäin. Voit kääntää katseen omaan sydänkeskukseen, hengitellä sinne sydämen alueelle. Ja tuo nyt kädet sinne tämmöiseen olkavarret sivusuuntaan ja kyynärvarret suoraan eteenpäin ja käännä toinen poski nyt taustalle. Otetaan vielä katsetta ylöspäin ja tuodaan varpaat yhteen. Kävellään sieltä polvet takaisin. Anna vähän liikkua eteen ja taakse. Tai sinne sivulta sivulle. Jätetään ne ei niin vahvasti auki kuin äsken, vaan vähän vähempi ja liikutellaan taas sen puolelta toiselle. Ja lepytellään nyt niitä. Ja sitten tuodaan vielä vähän lähemmäs polvia toisiansa. Tarkistetaan kulmat sinne. Lähdetään avaamaan polvia ihan sen verran kuin nyt tuntuu, että ne kevyesti menee. Ja sitten vielä liikuttele eteen ja taakse. Jäädään vielä hetkeksi tähän asentoon, mutta nyt jätetään sillä tavalla, että rintakehä on ylempänä ja lantiosa laskeutuu alaspäin. Keskitään hengitys sydämen alueelle. Ja sitten voidaan luopua tästä. Tuo polvet lähelle toisiansa. Käännähdä sieltä kyljen kautta istuma-asentoon ja sieltä selinmakuulle. Tuo polvet lähelle rintakehää ja keinuttele selkärankaa alusta vasten.
Sitten tuo polvet lähelle rintakehää ja ota lantion pohjasta tuki ja rutista selkäranka alustaa vasten, alavatsa vetäytyy selkärankaa kohden. Pidä tämä kannattelu ja kohota jalkapohja kattoa kohden. Anna ristiluu pysy alustassa. Vapauta käsien asento ja keinuttele täällä jalkoja puolelta toiselle. Liike rentouttaa syljelihaksia. Keinuttele ja kannattele siellä lantion pohjasta veto ylöspäin. Alavatsa vetäytyy selkärankaa kohden. Ja lempeä hieronta. Polvet koukussa rintakehällä. Hyvä. Sitten voit luopua tästä. Anna polvien avautua sivukautta. Isovarpaat voi olla siellä yhdessä. Ja sitten voit kokeilla ojentaa ensin yhden raajan sinne alustalle ja sitten toisen. Vähän rentouttaa kehoa siellä. Kiitos kun teit harjoituksen. Voit levätä tai jatkaa seuraavaan harjoitukseen.